niin tota, onks yks vuos jallinen silleen sit, et... Voi... Mitä se sitten? Seisvimäinen jallinen, sitten siellä jäljellä ei ymmärsi. Tai vajaaksi viikkoen. Back up! Ai vittu, se heitti pää. Koska ihan niinku... Joudu tulee niitä spawnissa mun mielestä. Ne on pommil. Miksi se ois päivissä? Ota nyt, kun mä... Last player standing. Vittu tää tapaa. Onko se kohtaa 7-vuotiaalinen 7, niin sä voit laskea ne. Jotta sä voit sanoa, että kuka se ne on niinku... Mikä vaan päivä. Quick feet, quick trigger. Varmaan ei pidä nestiä. Enemy spotted, ei. Joku tulee minis. Ne on sieltä takaa. Joru midis. One enemy remaining. Ai vittu. Last player standing. Mitä vittu? Vittu mä oon huonosti. Mikä ääni tästä pystystä. Oho! Mikä flikeroinen! Aikamoinen munkki, et se osuu tolle vittu seinän jälkeen vittu läpi. Kimpaina päin vittu mulle. Ilaska. Even fight? That's fun. Bam. Spike drop. Current division. Bam. I have to spike. Varmaan ei tuu vittu tuolta. That's our side. Can't use this yet. 2 seconds here. Can't use this yet. One enemy remaining. Oh, hyvä juovia. For you. Slow fields, and we're fine. Mm.
Paljon niillä on rahaa? Niillä on vitusti rahaa. No, mä kyllä varmaan lähden ulttaa kyllä tonne tunneleihin. Kato tätä. Sit tuli ihan hassu. Hyvä ne on. Tapaan ne. Here we go! Mitä vittuu? Mistä vitusta se oikein ampuu? Se oli oikeesti tuo ylhää. Vittu, en mä tiedä, nyt tonnekin voi mennä. Ai vittu, 5-4 neoni. Oho. Jep, Rikkoinen kaveri ei tullu takas. Best to play as a team. So, what's the plan? Siellä on massikeisareita. Olisiko joku massimies ostaa pyssykän? Masi. Pallo masi. Nukahtiks Kerttu ja melaniininsa? Eiku melatoniininsa. Melaniininsa. No melkein. Käynyt jossain solariumissa. Oho! Aika mä nappasin sen, haha! Ei ku se, mikä vittu se on? Mäkkärillä! Vittu se heitti mua päähän! Mikä pyy? Ihan mihin vaan mua se olis ampunut, niin mä olisin tappanut sen. Se on ollut helpuussa. Pikku nuppiin. Siniseen nuppukkaan. Minnes me mennään? Mä tiiä. Reikä. Tuosta tulee käsiä. Reloading. We go. Weapon here. Weapon here. You want to play? Let's play. Haluatko pelata? Pelata. Leittää. Leittää. Neon on heti tuossa vasemmalla. You should run. No voi perse. Mä en näe ketään. Enemy and defender spawn. They will come. Spike down. Mikä tää paska juttu on? Vittu. Who's next? Mä en kuule mitään. Don't get in my way. Ai, vittu se oli, tuli mut haa. Spike down, B. Takana. Mä niinku se meni spawnin suuri. Se jutun sen tumpelin. Mä ei voi sanoa mitään. Sen minkä mä pingasin sen. Tarvitsin sen takana minkä mä pingasin. Niin sen ison tornin mikä on siinä keskellä sen takana. Mä oon säästä. Sillä on kyllä ulti. Pistää ja kattoo. Sieltä se sneakutteli. Let's get these idiots. Se on joku kisu. Kisu. Haluatko joku kisu aseen? Mikä kisu? Mimmonen kisu? Voi miten
söpö pikku kisu. Mä en kyllä saa... Mihin mä ollaan menossa? Haluatko sen takaisin? Haluatko sen Kerttu on harjoitellut sinne. Ah, Kerttu tossa toi. Ihan sama, mennään... Kerttu ei osta mitään asiaa. Ok, mä ajattelin, että sulla on vähän isompi kissa se. Ah, ei. Voi ei! Voi vittu. Ei tällä kertaa. Varmaan ei kurkkaa minnekään, vitu ärsyttävää. Aha, vittu. Oi. Healing. Mitä tapahtuu? Mä en pääse enää pois, kun tosi orbi. Everyone is dead. En osu, mutta... Mä juoksin siihen Killjoyn perseeseen ja kuolin. Joo, sä et ampunut sitä alarmbottia. Mä yritin ampua sitä, mutta sitten se ehti räjähtää ennen kuin mä ammun sitä. Ei kuole. Kyllä aika nopea. Kiitos. Assi keisari. Mitä? Yeah, break's over. Miten niin? Tuu mene sinne saitille. I have the spike. Watch this. Blocking site. Blocking site. Stealing site. Miten sä ajattelet, meillä on vittu nää opit vittu? Miten me pystytään vittu saada? Engagea sen jälkeen, jos mokaa. Sen punaisen naaman. Vaikka mä en jaksa nappaa. Mä annan sulle opi. Mä annan sulle sunnihin. Nyt riitti. Oot mä sulla se. Hehehehe, jätin suu meni isoksi. Sinne voi laittaa nyt juttuja. Ok, te ette kuulu mitään. Ennen. Kuulin kaiken. Et kuulu kuitenkaan. Ai vittu sai siellä ylhää. Oho. Down. Oh, they're dead. Laita seinä päälle, niin sä luulet, että menet taas alle. Saat tehdä vähän lisää aikaa päättää, minne menet. Älä jää sillä oppi, Ruusu. Siellä oli kaksi ottiin. Varmaan otti sen meidän toisen otin. I know what must be done. Minulla ei yritä ostaa kenellekään. Minä ostan vain sieden tähän ulttaamaan. Antaa mennä. S1. Perse 1. Perse 2. Siellä on Vandalmin kuulut. Täällä on vielä side vissi joku. Ei tapaa kolme. Tapaatte kolme. Mitä joku? Siinä se on! Ottakaa mun oppi!
Ai jonkun oppi siinä jossain. Se on kuitenkin oppi. Glitch poppo. Eikö sä loppaa? Mä ainakaan... Mä ainakaan haluatko tämmösen? Loppua. Mä laitoin sulle pyssyn. Ai sä et halua sitä. Aa, no kyllä mä voin. Chamber oli edelleenkin perse. Mä en tykkää, että se on siellä ylhäällä. Joo, sä eikä heikaa kerralla, kun se oli siellä. Tuo Chamber vähän... Mutta se katsoi se kyllä midistä. Voi vittu ton kanssa. Ei oo ylhäällä enää tällä kertaa. Aha, tuon. Aha. Vittu, kun se heittää noit smokeet on. No on hyvä, tässä on vittu oppaa. Edes sitä sivusta pakkaa. Last round in the half. Spend your cash. Don't look back. Ei ole rahaa. Kertu, osta minulle pyssy taas. Aa, mä voin jo ostaa jollekin. Pyssy. Jää. Joo. Medio. Can someone get this? Sorry. Yllätyskyykky. Thank you. Oi kiitos. Kiitos tästä armon teosta. Ei oo, no missä aikaa. Ei oo, missä vasemmalla. Tää persi. Oh, mä en tiedä, onks toi joku ollut. Ehkä ei. Oho, meni on ihan mun pää vierestä. No se chamber loppi. Jokuhan sai tietysti. Sitten niin en muuta ottaa sen. Eikö ei hyödy mitään? Teitte on viisi meidän hyökkäys. Mä en tiedä, hyvä vai huono. Silmään vittu. Aha. Mitä? Älä kuole. Mä oli mun hyvä silmä vielä. Mä olin tusokeeni. Tulee alle. Miks mulla ei enää kirjaimet? Ah, kyllä mun näkyy. Varmaan kos mun silmä on paskan. Parempi silmä. Neoni 78 tämä makea. Spike planted. One enemy remaining. Hyvä toustiina. Näytä sille. Ai, se meni jo. Joo. Target practice. I'll take it. Pyssy. Eikö niin? Kyllä. Pitää paikkansa. Stingerin aika siis. Stinguttamaan kaikkia sinkkuja liikuttamaan. Mitä? Ekomottaa. Vittu. Mä sanoin, että
stinkuttamaan. Joo, ei tarvitsisi nousta. Sen kujaa stinkuttamaan. Tulee taas tänne. Aa, täällä oli joku pylly perse. Mä kuolin. Ai vittu. Joo, chamber oli siellä. Vielä. Sun täytyy menee vielä. Ai ei mennä. Oo, hyvä sä stinkutit sen. Minkker, minkker. Chamber on varmaan jossa, niin kun chamber lähti mennä. Chamber. Bye bye. Jotu. Jotu. Lähti. Oi vittu. One enemy remaining. Spike down A. They were not good enough. Stay alive. I want their life, not yours. Haluatko joku kisua sen? Mitä sun kiisua se? Mä oon kippimakki voi. Eikä sä dissaat sitä ja sit saatat sen. Mä otin se kuitenkin. Joo, nyt on perkele. En anna enää. Tuu antaa se takas, mä haluan sen takas. Ok, ota. Missä se on? Take it out. Mä oikeesti. Mieti. Voi vittu. Mitä kuoli? That's three. Mä täällä vittu kolme headshotia. Tapan ne kaikki. Kuoliks ne molemmat kaikki tonne vai niinku... Aha. Mä kuolin oli? Chamberille. Siinä oli Ares. Missä se oli? Tunneleis. Elbow. Yeah. Elbows. Here. One enemy remaining. Se oli tosta edes sen assisti. Lähden hakee asetta. Se on ollut kisua se. Enemy spotted B. Last player standing. 30 seconds left. Se katos. Ruumis. Ruumis. Hi. Fight's not over, you know. Onko teillä kuumetta? Hello. Ei pitänyt noin sanoa. Onko teillä... Ei mun nyt tällä hetkellä. Tiesittekö, että elämä on parasta huumetta? Muistatteko te sellaisen kampanjan? En usko. I'll show them. En mäkään, sä otat bullshittiin, mut sellainen oli. Enemy spotted A. Mä saatutin chamberi vähän sen. Mä saputuutin neoniin. Enemy spotted A. Halli on tyhjä. One enemy remaining. Spike down A. No halli on nyt tyhjä. Varmaan tulee sieltä mainista. Metsästä. Hävis silleen, no on niin hyvä jätkä. Metsästä ja mannekiini. Found you! Metsästä ja... We get a pick, we move in. Marinadi. Nyt haluaisin pyssyn. Koska olen pyssyn arvoinen neljällä tapolla, niin. Tää kerto tuli tänne nurkkaan katsoa täällä se juttu. Täällä. Kato näin kukkiin. Läheltä. Läheltä. Sit kun se roundi alkaa. Ei. You want to play? Let's play. Mistä muodot yhtään niin? Aikaa ne, täällä on kaksi jätää tunneleissa. B:llä oli jo. Ai vittu. En ole varma, oliko se chamber vai killjoy.
tumään katsomaan. Spike planted. Don't worry, you get used to it. Juusto. You get juusto. Nuketti juusto. Juusto nuketti. Onkohan sellainen hyvä? Itse mä mun juusto nuketin. Kekkoo. Ei kiitos. Ei vittu, mä tulisin perseeseen. Kenen? Siellä ne on. Ne on täällä. Oho. Melkein myrkytin sut. Almost out. Oi vittu, Joru. One enemy remaining. Spike down A. Thrifty. Oh. Stingeri. Jep. What will it be this time? Hullu. Have any patterns emerged yet? Yksi vartaloon. Pa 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 pa. Weapon here. Kerta sun pitää, jos sä heität sua asiaan tänne nurkkaan. Tohon nurkkaan, niin noin kukat kasvaa. Ei tohon vai? Jos pitää mennä lähelle kattaa. Aha, okei. Okay. Tänne. Ai vittu. Vittu tiimi. Oli jomaa, mutta mä en muuten oikeesti. Last player standing. Ilmeisesti joka puolella. Ja niiden, miten niiden sake pääsi sinne niin nopee? Aika mulla ei varaa siinä. Mä voin nostaa sulle sieltä. Mä nostaa teidän molemmille. Kunnon massi. Massimies. Massi keisari. Massukka. Massukka. Onkohan täälläkin alle jossain? Mulla on ressi. Ei oo. Mullakin on ulti, mut ne ei tuu tänne B:lle, niin mä en halua ulti tulla. Ok, nyt ne tulee tänne. Spike down mid. Take this. Take this. No voi vittu minun. Perseen yllätäressi. Spike planted. Se hiila. Last player standing. Olin kuolla. Olin kuolla. Tulevaisuudessa. Sä tiesit jo etukäteen, että sä kuolet. Oh no. Nyt me ollaan köyhiä kuin perut. Perut märässä. Perut. Huultisin mä ehkä haukuinit minuutti muniks. Jaa. Minuutin muna. Need a drop. Semmonen oppilaisu löysä. Tosi löysä. Keittää. Keittää semmosen. Let's go! Vittu. Yritpä taas kävi näin. Hups. En shieldin oikeesti nostaa. Enemy spotted A. Blocking sight.
Ei vittu. Mä tulen hyvin muohassa, mutta mä tulen. Spike planted. Last player standing. Hei, miten toi ampu muka noin nopeen? Sä kääty ympäri asumaan päälle. Siis se on siellä saitia, mutta sillä ei mitään present. Se haluaa se smokea, sit se jää siihen niinku odottaa. Niinku, miten sä haluat muut tulee kans sen, niinku sen viereen odottaa? Niinku, mitä se haluaa? Mä niinku oikeesti ymmärrän. Mitä se, niinku, miten se haluaa, että me niinku otette pelaa tää tää riitei? Se haluu kakata. Mä en oikeesti niinku ymmärrä, miten toi haluaa pelaa tän. Kysy siltä. Mä luulen, että se enää voi vastaa. Voi olla, et ei. Niinku. Lähdäänkö me kaikki odottaa, että se saa jotain aikaiseksi? Kerttu ostaa se. Joo. Muisti nostaa sen. Tai siis se. Joo, mutta ilman shieldia. Joo, mä en. Luovutetaanko tää? Oi vittu, niitä tulee joka puolelta. You should run. Opponent killed. Sä pelastit tän. Spike planted. Toi ressa, voit mennä ressaan, mut neistä jos sä haluat. Tää kuolee. Joo, riittää. Miten en osu? Siitä. Mikä mua vaivaa? Silmä. Silmä vaivaa. Ai vittu, se heitti pää. Se heitti tähän pituun nopee päähän. Enemy removed. Haha. Mä asuin sakkiin, eikö se osumaan päähän? Täytyy mua päähän. We got this. Nyt. No teurastettiin perseen. Halpaa ihan. Oho, Kert on taas pelaamassa. Uhu. Mm-hmm. Voitto. Päästääks me vai? Ok. Mä voin olla sitten johonkin. Mä lähden ulttaa taas. Here we go. Enemy spotted A. Ah, se pani päähän. Aika muista paneskelua. Enemy spotted A. Ei vittu 82. Mitä taas tää jetti vittu teki? Voi vittu, se ei saa ikinä tappoi vittu, kun se vittu saatana. Vittu, se ei ikinä saa first bloodia. Ja se ei saa enää yhtään niinku, oh my god. Oho. Teammates. Teammates. Match point. Mitä toi teammates tarkoittaa? Jokainen saa tapo. Aaaa, okei. Okay. Mä ostin jo vahingossa, sori. Enpä tiennytkään. Kerttu on massi. Tää voit ostaa Kerttu mulle. Kerttu on massi meikäläinen. Massi mies. Massi. Massi. Massimiliano. Vittu se osu muuka hyppäsi. Oho, midissä killjoy. 72 damage. Careful siihen. Kerrota toima. On täällä. Bill. Spike planted. Last player standing. Mitä? Mä en osu päähän. Juavia. Juavia on nyt väärällä saitilla kyllä. Mä en usko, että se varmaan edes ehtii tänne saitille, kun se räähtää. Who's next? Ei varmaan. Glitch lock. Arinko nyt joudu tietää. Niinku, mitä toi hyödyt tästä? Nyt sekä enää mitään, se on vielä tämmönen asia. Uh-huh.
Attackers win. Yksi escalation, sit mä ehkä lopetan tältä illalta ja menen sohvalle. Joo, mun pitää mennä nukkuun. Joo. Hmm. Myös